Oh my god! Oh shit, missä me ollaan? Voi saisin daising. Me tultiin mökille ja me ollaan muuten oikeesti ihan kusees. Ei tältä voi päästä pois. Lunta on aivan siis... Nää kyllä pistä villasukaat tässä. Ihan pakko. Paljon siellä ulkona on? Paljon siellä on? Minus 39. Not bad. Aika näpäkkä. Tuommoinen pikkunen. Tämmönen alkoi tulla viima vaan, että kyllä me selvittää vielä. On meillä nuo meidän tämän päivän evät, että natso ja sitten meet vurusti ihan tommosena, että aika maakasta. Tämmönen venäläinen ateria. Kolla, eikö tää on kotimaan? Hei, nyt on feilattu. Ois sinulla venäläistä, niin olisi suoraan Siberia meille. Tulee kylmä, niin meillä on tämmönen. On meillä tää sytkäri. Se on saunelta vlogia taas kerran. Kuten huomesta, täällä on aika kunnon pakkane. Nytkin voi nähdä, miten höyry lähtee. Täällä yrittää syttyä joku. Hei, tuohan puolet tippuu tuohon maahan. Siis ihan tajuton, miten kylmä. Nämä mökillä. Me ollaan niinku suunnilleen täällä kiinni, koska lunta on aivan pirusti. Ja mä elin moottorikäykällä sitä, että niinku yrittäis jonnekin päästä. Mutta saapii nähdä, päästäkö me yhtään mihinkään. Se voi olla, että me ollaan jumissa nyt täällä vähän aikaa. Mutta on meillä kuitenkin ruokkaa, että se ei siihen sen puolelle. Ja jää vettä. Aika makosta. 5/5. Ja se luukku kakkonenkin tekaista vissiin täällä. Se on varmasti se pizzalle, mutta se luukku kakkona. Sitten te ootte nähnyt, jos... Käykkää kahtoista, käyn kahtomassa. Tästä se on joulupukki kokista. Nyt maistellaan. Tämä on kyllä vähän jäätynyt, mutta... Niin kuin semmoista vähän kylmää söisi. Me oltu viikko täällä mökille ja ei mitään muuta kuin on kunnon asteet. 53 celsiusta paukahtaa, ei kun miinussa siinä on eessä vielä. Kahtokkahan tuon, ihan kauhean keli. Lunta vaan tulee ja pimmeä kuin missä ja onneksi meillä on vähän kuitenkin jotakin mitä syödä. Tässä kun vielä kylmää kokista on tuolla jääkaapissa, niin sitä kun tässä ruvetaan vielä juomaan, niin ah, voi vitsi. Ei mä voi laittaa, meidän pikkukinkun uuni. Laitetaan tämä joulukinkku nyt uuniin tästä. Että se tolle osastolle, toi on ihan hyvä tänne meidän pienille sikalaisille. No niin, sika. Paistuhan nyt siellä. Senkin se kaasikin. Me tosiaan tehtiin tämmönen ihan kunnon juustoinen malli tästä. Tää on hyvä. Oliko jäinen pönttö? Vähän oli jäässä, mulla ainakin kävi siellä. Tää oli vessahin jääty. Ei oo ennä. Ei oo ennä. Oh my god. Se oli vahinko. Mistä ovi kiinni? Nyt aalto avainten hakku. Täällä on niin pimme, että... Ei nää... Hei, tää näystu valoa. Hei. Tämä oli hyvä. Siis kahtokkaa. Ihan siis... Mä en tajua, miten päästä ikinä täältä pois. En tajua. Mut onneksi ei saa enää lunta. Se on taita voittoa. Ja se on tuota semmonen homma, että auto-ovet on jumi. Nyt jatkuu. Vitsi miten kylmä. Ulkona on ihan kunnon pakkane. Ja pimmeetä kuin missä. Kylmä jää pimmee. Ei sovi yhteen. Hui soikti miten kylmä. Mulla on juuson kengät. Eikä tää oo yhtä hyvää nyt kyllä. Ei saakiti, me edes ulko-ovi kiinni. Mutta tästä jatketaan. Me kuollaan. Miinus 125 astetta. Nyt on ikkunat jäässä. Kahtokkaa, ikkunat on jäässä. Ikkunat on jäässä. Tämä on... Oi, nyt se auksi. Tämä on mukava talo, tässä puoli tuntia kohta ovia auottu.
Nyt on ovet auki. Hieno pipo on päässä. Tuolla on juhannus soittu. Ei jäänyt mitään väliä. Ei. Tämä keli ihan kauheutta. Mä en tiedä, päästäkö me täältä pois. Se riippuu nyt vaan tuosta ylämäestä. Ja pakko olla pipoa, niin kylmä, että ilman pippua tällä ei kyllä selviäisi. Mitä sä teet? Siis jätkä polttaa kaiken todistusaineesta. Siis... Meni liekki, tänään syntyy. Ikkunat on ihan siis täysin jäässä. Sehän täällä... Siis... Ei siis jumaan kekkale. On kyllä kylmä. Sormia pakottaa ja niin kylmä. Nää lähdetkö loputta vartia. Lähdetään kohti kyliä. Nyt me lähdetään yrittämään. Ai niin, no joo, ei ne kukkaan kato kuolleen hiuksia. Laittelin hiuksen just tässä ennen kuin lähdetään matka. Yritetään päästä tuon mäkiin ylös. Se voi olla aika tuskaisa ja... Mitä tää zoomaa? Mitä? Tällä kameralla on oma tahto. Zoomailee mun feissiin. Sinne kamat, kämpingit mut jäi syömättä. Ne pitää syödä sitten myöhemmin. Oho, nyt ei fokus ees toimi. Hyvä, meni kiinni. Tää saunailta vlogi oli tässä ja katsotaan matkalla miten me se levitti. Se on ainakin siihen hetken moro, jos meikä ei tästä enää ikinä kuvia tee, ei kun videoita tee. Tämä on jouluihin. Kerrankin päästiin pois sieltä. Ne oli varma, että joudut osoittamaan apua.